päätä. Kerros vähän näistä koirista, millaisia nämä on? Eli siis tämähän on vahtiva rotu. Tämä on Englannin sodissa käytetty taistelukoirana tai sotakoirana. Ja kun Englannin sodat loppuivat, niin sen jälkeen niitä käytettiin taistelunäytöksissä taistelukoiria. Ihmisiä, leijonia, härkiä, kaikkia vastaan. Ja sitten kun noi taistelunäytökset kiellettiin, niin tämä lähes häipy koko rotu, että noi jenkit on sitten elvyttänyt tämän takaisin olemassa olevaksi roduksi. Että sieltä niin kuin vanha rotu ja on kantarotuna näille mulle mastiffiroduille. Hyvin tommosia lepposia ja rauhallisia, paitsi tää kerrassa. Miksi sä tykkäät tästä rodusta? Siis mulla on aina ollut isoja koiria. Meillä on pieni koira, on ollut Leonberg. Mä oon sen verran allerginen koiralle, että kun meidän viimeisimmästä Leonbergista aika jätti, niin mä mietin, että mikä olisi semmonen hyvä rotu. Kuitenkin se allergia kiusasi sen verran, että kun sitä harjas sitä koiraa, niin mulle tuli siitä allergisia oireita. Sitten mä halusin lyhyt karvasen. Ja jotenkin mä sitten silmäni iskin yhdessä näyttelyssä mastiffiin ja luin sitten rotumääritelmää ja luonteessa ja kaikki tuli täsmäävän. Ja Valtteri on nyt kolmas sieltä ja se on mulla sijoituksessa. Ja sen kanssa harrastan näyttelyitä. Vili on ihan kotikoira. Vili on kastroitu nuorena poikana sairauden takia, niin se on sitten jäänyt ihan vaan kotiin möllöttelemään. Sen ei ole tarvinnut juosta näyttelyissä ja muualla.